Helsinki. Huippumoderni kaupunkiyhteisö idän ja lännen rajalla. Paikka, jossa jonkun on oltava kaikkien kanssa kaiken aikaa. Helsinki. Nyt. Helsinki sai alkunsa suon päälle rakennetusta kyläpahasesta, jonka oli aikanaan tarkoitus kilpailla Hansa-kaupunki Tallinnan kanssa Itämeren kaupankäynnistä. Aikaisemmin tämä turkulaisilla asutettu kyläpahanen toimikin moitteettomasti. Paljon on muuttunut noista huolettomista feodaaliyhteiskunnan ajoista, jolloin oli isäntä käski ja orja totteli. Nykyisin kaikki ovat muka samanarvoisia, eikä orjan tarvitse edes nostaa hattua, kun herra kävelee ohitse. Kuningas Kustaa Vaasan pitkäaikainen unelma toimivasta kaupungista Vantaan tienoilla lienee ikiajoiksi haudattu. Helsingissä vallitsee anarkia. Orjat ovat heittäneet talikkonsa nurkkaan ja lojuvat vain pirtissä odottaen, että herra elättää heidät. Kun he kyllästyvät pirtissä lojumiseen, lähtevät he ulkosalle aiheuttamaan juovuspäissään pahennusta, huutelemaan herralle törkeyksiä ja vahingoittamaan tämän omaisuutta. Eikö se vielä riitä? Sen lisäksi, että Helsingin omat orjat juoksevat valtoimenaan kaupungilla räyhäämässä, on kaupunki lennätetty 10 000 kilometrin päästä vaihttelua etsiviä englantilaisten orjia, jotka lähes poikkeuksetta ovat vieläkin olleet valtaisia. Liian pitkään ikään alla eläneet orjat eivät ymmärrä vastuutaan itsestään ja yhteiskunnastaan, ja ovat siksi uhka koko yhteiskunnalle, etenkin vastuuntuntoiselle herralle, jota kohtaan he kantavat vuosisatojen kaunaa. Tilanne on herran kannalta räjähdysherkkä. Mutta herra ei lukumääräisestä alivoimastaan huolimatta ole jäänyt neuvottomaksi. Hän on valestanut käyttöönsä orjista ahneimmat ja helpoimmin manipuloitavat. Tehtaallaan hän on valmistanut suojavarustusta, jolla pitää orjat aisoissa. Herran palkolliset seuraavat vuorokauden ympäri orjien liikkeitä valvontakameroiden kautta. Kun valvomassa huomataan orjien aiheuttavan häiriötä tai vahingoittavan omaisuutta, välittää valvomo välittömästi viestin toimeenpanoelimiin, josta lähetetään valvoja paikalle ojentamaan orjaa. Sääli orjaa, joka ojennettaessa päättää ryhtyä hankalaksi. Täällä aika vähille jääneen kuntien oman roolin. Unohdetaan alueelliset ja kuntakohtaiset erot. Sopii vastata. Joo, 2 päivää. Useimmat orjat käyttävät myös vapaasta tahdostaan tehtaan telekommunikaatiotuotteita ollakseen yhteydessä toisiin orjiin. Kyseinen laitteisto on aina päällä ollessaan yhteydessä herran isännöimään valvomoon, ilmoittaen sinne orjan tarkan olinpaikan sekä tarjoten herran palkollisille mahdollisuuden kuunnella, mitä orjat toisilleen puhuvat. Jos orjien puheessa havaitaan sopimattomuuksia, välitetään asia jälleen toimeenpanoelimille. Orjan kulutustottumuksia herra seuraa elintarvikeketjunsa tarjoamien etukorttien avulla, joista jää merkintä valvomon koneeseen, kun orja käy ostoksilla. Tämä ei sinänsä auta orjien seurannassa paljoakaan, mutta palvelee herran sairaaloista mielenkiintoa toisten asioihin. Jotkut julkeimmista orjista ovat herraa ärsyttääkseen jopa hankkineet auton symboloimaan vapauttaan herran ikeestä. Sietämätöntä. Tämän vuoksi herra on sijoittanut orjien autoilua valvomaan kokonaisen pataljoonan vartioitaan. Kun orjat juovuspäissään päättävät juhlia vapauttaan auton ratissa, ovat liikennepataljoonan miehet valmiina rankaisemaan.
Voi vittu! Mutta lieneeköhän asia sittenkään näin yksinkertainen? Voiko kaiken takana olla vain herra rahoineen, vai piilikö kaiken takana jotain muuta, josta niin orja kuin herrakin ovat autuaan tietämättömiä? Herra saattaa toki valmistaa laitteiston, mutta sen on jo nyt voinut valjastaa käyttöönsä herrojen orjien ikuisesta kamppailusta irtisanoutunut osapuoli, jolle kaikki, niin herra kuin orjatkin, ovat samaa alhaista saastaa. Hän ei välitä orjien vapaudesta. Sitä ei ole. Hän ei välitä herran rahoista. Hän säätelee niiden arvon. Hän näkee ja kuulee kaiken, minkä haluaa, eikä kukaan ymmärrä osoittaa häntä sormellaan. Hän on maallisten syytösten yläpuolella. Miksi hän tyytyisi seuraamaan ainoastaan piskuisten orjien puuduttavia arkirutiineja, kun hän voi halutessaan onanoida vaikka rikkaan perheen tyttärien makuuhuonepuhteiden tahdissa, tai halutessaan narauttaa seurueen vaikutusvaltaisia pankkireita homoilemasta huumehuuruissaan luksushotellin morsiusviitistä? Hän väijyy kaikkia, kaikkialla, kaikkien kanssa, kaiken aikaa, aina ja heti.